Moikka kaikille! Mä oon Nanku Anttila ja tänään meillä on tämmönen erikoisilta, sairaankaunis jakso. Ja mulla on täällä vieraana sairaankauniin kaksi blokkaajaa, Oona ja Tanja. Ja Valtteri on myöskin mulla täällä mukana ja tänään me keskustellaan vähän mielen ongelmista. Ja ennen kuin me päästään aiheeseen, niin Valtteri esittää meille kappaleen. Ole hyvä! Koitin olla täysin joku muu, siellä mä lisoin kanssasi. Pyysin anteeks, itseltäni ja sinulta, mä pyysin anteeks. Pimeä taivas, sinne aina tuijotan. Mä sua niin rakastan, olin niin yksin. Kiitos, Valtteri. Koskettava. Pyysin anteeksi, sanoo Valtteri kappalessaan. Ja kuinka paljon Oona ja Tanja, te olette joutuneet pyytämään anteeksi itseltänne tai toisilta sitä, että olette sairastunut? Hyvin, hyvin useita kertoja, varsinkin itseltään. Että vaikka ne toiset antais anteeksi tai ainakin tuntuisi siltä, niin sitten se itseltään anteeksi pyytäminen on kyllä hyvin usein. Joo, tuttua tuo itseltään pyytäminen anteeksi, ja varsinkin itse kun sairastuin ja sitten kun oli tulla niissä sairaalajaksoilla, niin jotenkin oli kauhean pahoillaan ja pyysi anteeksi sitten sitä, että oli sairas ja joutui olemaan sitten siellä. Että.
vaikka kuitenkin puhutaan sellaisesta asiasta, mikä ei pitäisi olla semmoinen, että se tuntee syyllistä omaa tuntoa. Mm. Tosiaan Oona ja Tanja, molemmat kerrotte teidän elämästä Sairaankaunis blogeissa. Kertokaa vaikka lyhyesti, mistä te kerrotte siellä? Joo, no ihan arkielämästä ja sitten yritän siinä arjessa tavallaan tuoda, minkälaista se sairauden kanssa eläminen on. Tosiaan asun Siilijärvellä päin ja 4 koiran kanssa siellä omakotitalossa, niin siinä tulee paljon muutakin kuin vaan sitä pelkästään sairauden esille tuomista. Et hyvin, hyvin laajasti kerron, mutta yritän kertoa semmoista niin kuin tunteita paljon ja sellaisia niin kuin ihan tavallisia asioita myös. Ja elämähän paljon on sitä, että se ei ole pelkästään sairautta. Ei, kyllä. No entäs Tanja? No mulla on kans silleen, että me kerran, no mulla lähinnä ne on nyt keskittynyt siihen, että niin kuin sairauksiin ja sitten niin kuin eri niin kuin ihmisten mielipiteisiin just silleen, että niin kuin diagnoosi, tämmöisiin diagnoosihommiin ja tämmöisiä. Sitten mie tykkään paljon kirjoittaa, niin mie on kirjoittanut sitten sinne niitä kirjoituksiakin ihan pelkästään, että vähän silleen niin kuin runomielessäkin. Että. No, jos puhutaan nyt tänään mielen sairauksista, psyykkisistä sairauksista, niin millaiset sairaudet teidän elämää hallitsee tai minkälaisten sairauksien kanssa te olette tekemisissä? No, mulla on masennus ja ahdistuneisuushäiriö ja pakko-oireinen häiriö. Eli niiden kanssa mennään. Mm. Sama itselläkin. Mulla on tuo kans vaikeasteinen masennus ja ahdistuneisuushäiriö ja just toi pakko-oirehäiriö ja sitten vielä tämmöinen posttraumaattinen stressireaktio siihen. Joo. Päälle. Eli tänään puhutaan hyvin vaikeista asioista, semmoisista asioista, mistä ei saa puhua ääneen. Mm-hmm. Ja toivottavasti me päästään vähän sinne pintaan syvemmälle keskustelemaan näistä aiheista. Mitäs Valtteri, onko sulla joku ajatus tähän aiheeseen? No niin. Mä en oikein, niin. Niin, onko sulle nämä, niin kuin jos ajatellaan psyykkisiä sairauksia, niin onko lähipiirissä tai kuinka on tuttuja? Itselläni on kyllä, siis mä oon masennukseni jo myös sairastanut. Joo. Mutta olen sen verran päässyt elämässäni nyt sen jälkeen eteenpäin, että mä söin lääkkeitä aluksi asennukseeni, mutta mä oon nykyään sen kokenut sillä tavalla, että mun ei tarvitse enää ollenkaan syödä lääkkeitä. Että mulla on semmoinen olo, että mulla on nykyään ihan kaikki todella hienosti. Okei, mutta kuitenkin tavallaan on tuttua. On hyvin tuttua. Joo. Valtteri, sä soitat ja laulat, ja se on osittain varmaan sun sellainen selviytyskeino. Onko sulla muita munkalaisia selviytyskeinoja? Joo, mä oon musiikkia pitänyt todella tärkeänä osana juurikin siihen selviytymiseen ja jaksamiseen. Ja, ja tietysti nyt yksi asia on, että uskaltaa puhua ja avautua näistä asioistansa, jos on paha mieli tai muuten vaan, että ei vaan niin kuin jaksa eikä pysty, niin muilla avautuminen siitä on semmoinen todella hyvä tapa ainakin helpottaa sitä omaa oloansa. Mitäs tytöt, minkälaisia selviytymiskeinoja teillä on? No mä itse asiassa kans laulan bändissä ja tykkään hirveästi musiikista. Myös tanssin ja käyn salilla, että semmoista niinku fyysistä saa vähän mielen pois. Tietysti ne koirat ja niiden kanssa puuhastelu ja lenkeillä käyminen ja semmoinen luonnossa oleminen on myös tosi tärkeää. Että tavallaan sitä oman itsensä huolehtimista. Kyllä, ehdottomasti. Entäs Tanja? No mulla on tuo kirjoittaminen on semmoinen ehdoton ykkönen, että mihin mie niinku puraan niinku sen kaiken tavallaan pois. Ja sitten mulla on myös hirveän tärkeää just tuo luonnossa oleminen, että tykkään hirveästi patikoida ja sitten tietenkin tämä arki menee tuon pienen pojan kanssa olemisessa, että siinä ne lähinnä on tällä hetkellä. Touhua riittää. Touhua riittää, kyllä. Erittäin paljon. No mites minkälaisia ajatuksia
tai tunteita se sitten herättää, kun te kerrotte teidän ongelmista ja vaikeista asioista julkisesti, kuka vaan voi tulla lukemaan teidän blogeja. Minkälaisia ajatuksia teillä on? No aluksi sitä oli vähän vaikea silleen, niin kuin arvioida, että lukeekohan tätä kukaan ja minkälaiset fiilikset tästä tulee. Mutta hyvin nopeasti tuli semmoinen, että hei, että tästä voi oikeasti olla jotain vertaistukea tai jotain niin kuin muillekin. Tietysti itselle kanssa hirveästi ollut niin kuin hyötyä siitä, mutta ihan niin kuin mahtavaa. Ja se, että pääsee niin kuin jäsentelemään niitä asioita tavallaan niin kuin ylös ja pääsee vähän niin kuin miettimään niitä tarkemmin, niin on ollut kyllä tosi antoisaa. Mites Tanja, onko se pelottavaa? Ei se ole pelottavaa. Niin kuin ihan alusta asti mulla on ollut silleen, että ollut ihan niin kuin sinut sen asian kanssa, että antanut kasvot sille omalle sairaudelle ja blogille ja tälle, että siinä on vaan niin, kun on paljon asioita, mitä päässä pyörittää, niin on helppo sinne kirjoittaa ja sitten ne asiat, on huomannut, että ne on koskenut tosi monia ihmisiä, että on paljon tullut kommentteja ja ihan tämmöisiä yksityisviestejäkin, että Tanjalla tuli alkuviikosta video. Joo. Julkaistiin Yle Folkin kanssa, niin siinä oli kerroit omasta elämästäsi. Joo, siinä lyhkäisesti oli tavallaan se, että mitä sairastaa ja mikä tavallaan johti siihen, että se sairaus tai se masennus meni niin kuin siihen pisteeseen, että niin kuin tuli se totaalinen pysähdys. Oona, sä kirjoitit tuossa blokkaamisen alkupuolella tämmöisen tekstin, kun lastensuojelu astui elämään. Ja mä tänään vielä kävin tarkistamassa, niin siellä on Facebookissa suositeltu sitä 4,500 kertaa. Wow. Joo, siis ihan hurja määrä. Ja tavallaan niin kuin, toisaalta sitä ajattelin, että niin kuin, tuleeko siinä semmoinen niin kuin ahdistus, että kaikki tietää, tai kuka vaan voi tietää, niin, jos haluaa etsiä. No joo, kyllä pikkasen yllätti toi luku. En tiennyt itsekään, että se on ihan noin korkea, mutta itse asiassa päinvastoin. Mun mielestä on tosi ihana, että ihmiset on lukenut ja jakanut, ja siitä on selvästi tullut ehkä koskettanut tai jotain tullut omasta elämästä mieleen. Ehdottoman hyvä juttu. Se varmasti myöskin kertoo siitä tarpeesta, että halutaan kuulla niitä tarinoita, halutaan kuulla toisten kokemuksista. Kyllä. No, mitäs Valtteri, miltä sun mielestä tuntuu se, että tuodaan asioita esille julkisesti? No kyllä se on siis mun mielestäni todella tärkeä juttu, koska nämä on niitä asioita, mistä kauheasti ei puhuta tai avauduta, niin ihmisten pitäisi tietää kyllä, että kuinka vakavasta asiasta me tässä kuitenkin keskustellaan. Ja kyllä tämä on siis jo todella tärkeä juttu, että näistä puhutaan. Ja varsinkin nuorten mielenterveysongelmat on yllättänyt mut itseni siellä Sairaankaunin sivuilla, että nuoremmat ja nuoremmat kertovat näistä mielenterveysongelmista ja kuinka heistä tuntuu, että he on yksin. Miten me voitaisiin tähän sitten niin kuin auttaa siihen oloon, että sä oot yksin, vaikka sä et fyysisesti välttämättä ole yksin? No just semmoista vertaistukea, että mitä mä oon itse huomannut, että jos ihminen, jolla on samanlaisia ongelmia kuin mulla, niin helposti sitä lähtee siihen niin kuin mukaan, että tuntee semmoista, niin kuin mä Tanjallekin sanon, sielun siskot, vaikka en ollut ennen tavannutkaan häntä. Joo, mun mielestä on hauska, kyllä, että te olette tutustunut Sairaankaunin kautta blokkaajat keskenään. Et, niin se on hyvä esimerkki. Niin, että sen kautta on löytänyt semmoisen niin samantyyppisen. Mm. Ja sitten joo. Aivan mahtavaa. Mm. Hei, kuitenkin puhutaan nyt hyvin vakavista asioista ja ajattelin, että tähän voitaisiin ottaa tällaisen vähän kevyempi ohjelma väliin. Mulla on tämmöinen Sairaankaunis alias ja homman nimi on se, että mä oon etsinyt erilaisia sanoja, termejä, jotka liittyy tämmöisiin psyykkisiin ongelmiin ja teillä on 10 sekuntia aina aikaa vastata tähän yhteen, että kerrotte, mitä tämä yksi termi tarkoittaa. Mm. Eli
jatketaan kohta keskustelua, mutta yritetään pitää kuitenkin vähän tämmöisellä rennolla, ettei lähdetä vähän liian vakavaksi heittäytymään. Okei. Okay. Eli tosiaan meillä on tosi paljon semmoisia mielikuvia tietyistä sairauksista tai tietyistä termeistä ja sanoista. Ja mielestäni se on mielenkiintoista, että päästään vähän avaamaan, että kuinka nopeasti voi pystyä sanomaan, että mitä joku sana tarkoittaa. Mm. Ja lähdetään liikkeelle. Voidaan tehdä siis sille, että heitätte vaan niinku ilmaa. Joo. Siitä vaan ilmaa näitä ajatuksia sanasta. Syömishäiriö. Bulimia. Anoreksia. Niin, joo. Bulimia, anoreksia. Mitä on syömishäiriö? Siis mielenterveyteen liittyvä vääristynyt kuva. Niin, vääristynyt kehon kuva itsestään. Mm. Joo. Eli syömishäiriöt on mielenterveyden häiriötä, josta kärsivän ihmisen ruokailu tai liikuntatavat vaikuttavat heidän terveyteensä haitallisesti. Sitten kleptomania. Varastelu. Joo. Joo, hyvä. Oliko se joku pakonomainen? Pakonomainen, semmoinen tarve, se jännitys. Onko se? Aa, niin joo. Oliko siinä jotain tämmöistä? Se liittyy siihen. Joo. Oliko? Hyvä. Aivan oikein. Mä en itsekään olisi tätä varmaan tiennyt, jos en mä olisin etsinyt. Eli kleptomania, eli varastamishimo, on pakonomainen ja sairaalloinen tarve varastaa tai näpistää tavaroita. Joo. Seuraava sana, apatia. No, apaattisuuteen varmasti jotenkin liittyy. Mulla kanssa tulee heti mieleen, että apaattisuus. Niin. Mitä se on, mitä on apaattisuus? Siis semmoinen... Surumielisyys niin, siis semmoinen vähän, että ei... Hyvä, melkein välinpitämättömyyden tila on apatia. Joo. Ja ahdistuneisuushäiriö. Täällä on asiantuntijoita paikalla. Niin, ihan oma kohta. Miten se nyt sanoo, eikö se liittäisi? Niin, kertokoon siitä. Ahdistuneisuushäiriö on häiriö, jota... Siihen ei välttämättä ole mitään tiettyä syytä, niin. Mikä ahistaa se olotila on vaan sulla. Kyllä. Että se tuntuu fyysisenä. Kylläkin, että se tuntuu semmoisena möykkynä täällä rinnassa. Mm. Että vaikka ei niinku... Saattaa hengitys olla tosi tiheätä ja sydän tykyttää ja seinät kaatuu päälle. Ja... Hyvä. Niin. Kyllä. Eli että tiedätte vielä jotain ihan selkeästi. Jotain opittu. Joo. Eli se on tosiaan tämmöinen psykiatrinen häiriö, jossa keskeisiä oireita on ahdistuneisuus, jännittyneisyys ja pelko. Ahdistuneisuushäiriössä ihmisten todellisuuden taju useimmiten säilyy, toisin kuin psykoosissa. Mm. Onko se tuntuu tältä? Kyllä. Joo. Oli. Joo. Hyvä. Kyllä. Entäs insomnia? Mm. Liittyykö se uneen? Niin, onko tämä joku liikaunis? Eikö unen... Unettomuus. Unettomuus. Kyllä. Ja, eli unettomuus on tila, jossa ihminen ei yrityksestään huolimatta nukahda toivottuun aikaan, pysy unessa tai hän herää jatkuvasti liian varhain. Entäs sitten paniikkihäiriö? Oi että. Liittyy ahdistukseen. Niin, se on semmoinen kohtausluontainen. Kyllä. Joka tavallaan yleensä se ahdistus. Kun joku asia ahdistaa, niin se menee siihen pisteeseen, että se menee paniikkihäiriötilaan. Kyllä, se voi olla vaikka ihmisjoukossa, tai sitten se voi olla pelkkä tuoksu, tai ääni, tai haju, että sitä ei välillä itsekään voi selittää. Tämä oli kyllä niin optimaalinen vastaus, että tarvitsee no hyvä. Entä sitten bipolaarinen mielialahäiriö? Kaksisuuntainen. Mitä se tarkoittaa? Mania ja... Depressio. Joo, eli ne vaihtelee. Ne vaihtelee silleen, että on, tulee maanisia vaiheita ja depressio, eli masennusvaiheita. Hyvä. Entä sitten rajatilapersoonallisuus? No, persoonallisuushäiriö. Mm. Joo. Oikein. Sitten mulla on ihan muutama enää täällä. Tää on aika paha. Tanoreksia. Rusketus. Rusketus. Aivan oikein. Pakonomainen tarve rusketua. Tätä tiedät. Tiedän monta sellaista.
Ehkä on liikaa lukenut jotain kuulua. Entäs sitten paranoidisuus? Siis tulee liittyvä. Ei, se on, voi olla vaikka niinku paranoidinen skitsofrenia. Aistiharhoja. Että niinku luulee jotakin asioita, mutta hyvä. Ne ei ole totta. Vainoharhaisuus, kyllä. Joo. Okay. Eli kohtuutonta levottomuutta tai pelkoa omasta hyvinvoinnista varsinkin. Joo. Ja sitten otetaan vielä viimeinen, eli hallusinaatio. Aistiharhoja. Niin, äsken sanoin, niin nyt se tuli. Niin, näköhäiriö. Kyllä, eli aistiharha tarkoitetaan todentuntuista aistikokemusta, joka kuitenkin on mielen tuottama. Joo. Ja tosiaan mä vähän näitä etsiskelin näitä eri termejä ja voin kyllä kertoa, että termistö on aika laaja ja siellä on hyvin paljon sellaisia sanoja, mistä mä en tiennyt mitään olemassaolostakaan. Miten te tunnette tavallaan tämän, onko teille tullut ihan uusia esimerkiksi sanoja itsellenne näiden sairauksien myötä? Onko tullut joku semmoinen, että onko tällainenkin olemassa? On, joo, on kyllä tullut. Että tai sitten että se käsitys on ollut vähän semmoinen pintapuolinen, että helposti yleistetään. Just psykoosi, ihan täyssekopää. Niin, tai joo, just, tai skitsofrenia, yksi semmoinen, hyvin yleiset, paljon just leffoissa ja tälleen, niin hirveän niin kuin yleistetään sitä, mitä se on. No itsellä on taas, kun on taustaa ammatin puolesta, niin tietää vähän näistä sairauksista kyllä jonkun verran, kun on hoitanut. Mitenkäs sitten, sä oot siis hoitaja ammatilta? Joo, mielenterveyspuolella. Ja joo. Nyt kun sitten on oma mieli järkkynyt, niin miltä se sitten on tuntunut? Onko mennyt kaikki opit ihan päinvastoin? Tai onko siellä joku pohja ollut sitten, kun oot kouluttautunut sitten tälle alalle? Vai? Alkuun siis sitä yritti tavallaan jotenkin itseänsä parantaa tai hoitaa ja yritti miettiä, että no mikähän mulla nyt voisi olla ja tälleen. Mutta sitten niin sen huomasi sen, että kun oli siinä sairaalassa hoidossa, niin me puhuinkin niin omahoitajille, että mulla on niin kauhean vaikea vaihtaa sitä roolia, että ei ole enää se auttaja, vaan on se, ketä autetaan. Mm. Niin siihen mulla meni pitkään niin tavallaan niin tottua siihen ajatukseen. Että no miltä se tuntui? Se oli vaikea. Se oli siis varsinkin se myöntää olevansa sairas ja se, että on se hoidettava, että ne tulee niinku minua varten, niinku, että minä en ole niinku muita varten, vaan joku on minua varten siinä, niin se oli jotenkin. No mikä sitten teillä oli tämä hetki, kun te tajusitte, että nyt mä tarvin apua? Että nyt ei enää, niinku, mikä se oli se hetki? Oliko se joku tietty tunne tai oliko se joku, mikä se tilanne oli, jos Valtteri? Taisi olla itsellä semmoinen vaan, että se masennus oikeastaan vaan laukesi niin kuin niskaa ihan totaalisesti. Että oli vaan yhdessä kohtaa semmoinen, että ei pystynyt tekemään niin kuin mitään muuta kuin vaan makaan käytännössä sohvalla tai sängyssä tai vastaavaa. Saatko sä itse kuitenkin sitten? Mä sain hoitua. Itse jo itseni sitten kävin lääkärissä heti melkein saman tien ja sitten alettiin hoitaa. Miten sitten, mä vielä sulta kysyn, kohti jatketaan teidän kanssa, mutta monesti aina sanotaan sitä, että on masentunut, että no ota itses niskasta kiinni niin. Ja tee jotain. Niin, niin kuin, että onko siinä mitään perää? No siis tietysti se hieman riippuu siitä masennuksen laadustakin, mutta jos on niin kuin nimenomaan sillain oikein kunnolla masentunut, että ei nimenomaan pääse välttämättä edes sängystä ylös, niin se on silloin niin kuin ihan turhaa oikeastaan. Että siinä pitäisi niin kuin läheisen tai kaverin pystyä vaan niin kuin olemaan nimenomaan juurikin siinä läsnä ja juttelemaan sun kanssa sun murheistasi ja yrittää edes, että ymmärtäisi. Joo. Itse ainakin sen nykypäivänä ymmärtää varsinkin hyvin, kun on masennuksen sairastanut, niin en mä osannut sitä edes ennen sairastumista
kuvitella, että minkälaista toi voisi olla, että nykyään osaa suhtautua vähän eri tavalla näihin asioihin. Joo. No mitäs tytöt? Mikä oli teillä se hetki, että päätitte, että nyt, vai päätittekö itse, mikä se oli tilanne? No siis mä oon aina ollut tosi semmoinen tunnollinen suorittaja. Eli viimeiseen asti kyllä minä pärjään. Et lähinnä sitten, kun alkoi tulemaan niitä uniongelmia niin paljon, että ihan oikeasti se kroppa ja mieli sanoi, että nyt seis, että nyt on pakko tehdä asialle jotain. Eli aika pitkälle annoin sen itse viedä ja handlata. Paljon on kuitenkin ollut hyviä ystäviä tukena, että se on aika pitkälle vienyt. Mutta sitten päätin itse ihan hakea sitä apua ja sitä sainkin sitten. Että sait apua ja sait kuitenkin nopeasti apua. No joo, kyllä se aika selvä se tilanne oli, kun sen olin antanut viedä niin pitkälle, mutta sain onneksi sitten apua, kyllä. No entäs Tonja? Joo, mulla itsellä oli kans vähän silleen, että minähän mitään lääkkeitä syö enkä. Että kyllä tämä tästä niin kuin lähtee, mutta sitten sen huomasi siinä, että se kans tuli aika yllättäen tavallaan se syvä masennus, että sitä ei vaan niin kuin oikeasti kirjaimellisesti päässyt niin kuin sieltä sängystä ylös, että sitä kävi ehkä, sitä ei syönyt mitään, siis saattoi vaan käydä vessassa ja mennä takaisin huoneeseen. Ja mulla niin kuin itsellä tavallaan siinä herätti se, että mä istuin sohvalla ja mä katoin telkkaria, vaikka en kattonut, ja poika tuli sitten siihen, että äiti nousee ylös niin kuin sohvalta. Niin se tavallaan oli itselle semmoinen, että nyt ei ole kaikki hyvin, että alkaa lapsikin kärsiä sitten siitä, että äiti ei ole siinä läsnä. Mitenkä sitten äitinä, kun ajattelet, niin tavallaan, että onko siinä semmoinen olo, että mun täytyy myös osittain sen lapsen takia saada itteni kuntoon? On, ja mulla on niin kuin sanottukin se, että kun sitä apua hakee, niin kuin näin perheellisenä kuin on, niin tavallaan sen, että se niin kuin autat sitä omaa perhettäkin siinä just nimenomaan, kun sit saat itses kuntoon. Että se motiivi tavallaan niin. Ei ole vaan välttämättä se, että että totta kai se, että pitää keskittää se jaksaminen siihen itteensä ja sen jälkeen sitten lapsiin ja miehiin tai oman mieheen ja arkeen ja tälleen, että joo, mutta se oli kyllä. No mistä te sitten ihan oikeasti saitte apua? Mikä, oliko se, menittekö te päivystykseen vai mistä? Mulla oli koulun psykologi, jota kautta sitten terveyskeskukseen ja lääkärille ja näin. Mutta se oli tosi hyvä, että silloin just opiskelin ja oli se mahdollisuus mennä niin kuin oikeasti melkein seuraavana päivänä. Ja sitä kautta sitten saada niitä muita kontakteja. Mulla oli itsellä sama homma kanssa. Ensimmäisen mä kävin koulun psykologilla ja siitä sitten juuri terveyskeskuksen ja lääkärille. Sitten hieman myöhemmin aloin sitten terapeuttien kanssa myöskin juttelemaan, että sehän on niin kuin oikeastaan siitä terapeuttisesta avusta mä sain sen parhaan avun oikeastaan siihen kaikkeen. Että ne lääkkeet totta kai auttaa sua jaksaa ja muuta, mutta se puhe on se tärkein. Mulla oli itsellä semmoinen, eka paikka oli semmoinen kriisikeskus. Tampereella toimi, en tiedä onko muualla se niminen kuin Osviitta. Et sinne soitiin sitten ja sieltä sai tosi nopea ajan ja siellä sitten keskusteltiin. Ja sitten sieltä nyt ei mitään lähetettä tehty, mutta kävin tuossa omalla lääkärillä ja se teki lähetteen tämmöisen psykiatriselle klinikalle. Ja sitten sieltä aika nopsaa sitten kyllä laitettiin se lähete sitten ihan tänne akuuttipsykiatrian puolelle. Että. No miten sitten, jos puhutaan niin kuin aikajänteestä tai aikajanasta, että se hetki, kun pääsette sinne lääkäriin, siitä kuinka tai mistä ajoista puhutaan? Puhutaanko päivistä vai viikoista vai kuukausista, että tavallaan niin kuin homma niin sanotusti etenee? No. Kun itsellä meni, taisi mennä ihan päivä, kun soitti siihen päivystysaikaan, kun on se päivystysnumero aina siellä terveyskeskuksessa, missä soitti ja sitten sanoo siitä, että aika hyvin ne kyllä otti sen, kun sanoi, että on niin kuin tosi mielimaassa ja tälleen, niin muistaakseni olisiko samana päivänä päässyt ihan niin kuin omalle lääkärille. Joo, niin että kuitenkin nopeasti. Niin.
No mulla oli vähän sellainen tilanne, että mulla oli semmoinen muuri tässä mun edessä ja pikkuhiljaa sitä aloin raottamaan. Eli se periaatteessa oli vähän myös musta itsestäni kiinni. Että sitten kun tajuttiin se tilanteen vakavuus, kun mä olin sen kaiken kertonut, niin sitten se homma alkoi aika nopeasti onneksi toimimaan. Mutta paljon on myös itsestä kiinni. Että... Niin, ei sitä varmaan uskalla. Niin, kyllä. Kyllä. Mutta kuitenkin oot sitä mieltä, että kannattaa uskaltaa. Kyllä, ehdottomasti. Että mitenkään ainakaan huonompaan tilanteeseen no ei ole ainakaan mennyt. Mm. No, mitä te ajattelette sitten, kun nykyään nuorilla on paljon erilaisia mielenterveyden häiriöitä tai ongelmia ja haasteita, niin mikä tavallaan on teidän näkemys sitten siitä, että missä vaiheessa sitä apua tarvii pyytää? Silloin, kun tulee itselle sellainen tunne, että nyt ei ole kaikki ok. Että tavallaan huomaa sen omassa olotilassa sen, että on tullut jotain muutosta. Että se pitäisi olla se kynnys hyvin pieni kumminkin hakea sitä apua. Että sitä apua saa ja se on ihan normaalia. Mm. Se on siinä sairaus siinä, missä flunssakin, että... Ei sitä pitäisi ajatella silleen, että se on hävettävää tai nolottavaa tai että olen hullu, vaan että rohkeasti vaan. Te tuossa kerroitte aluksi erilaisen tuommoisen diagnoosien kirjon. miltä se tuntui, kun teille lyötiin diagnoosit käteen? Mä olen nyt tämä ihminen, niinkö, vai mitä ajatuksia se herätti? Mulla pikkuhiljaa itse asiassa, eli kaikki ei lyöty onneksi ihan kerralla käteen. pikkuhiljaa avasin sitä muuria, sieltä alkoi tulla. No sanotaan, että se ensimmäinen se masennusdiagnoosi oli ehkä se suurin, mikä vähän niin kuin oli silleen, että okei, että mitä tämä nyt tarkoittaa, että kuka mä nyt niin kuin oon. Että siinä kesti eniten ehkä ymmärtää, että mä oon silti sama ihminen, mutta tilanne on nyt tämä ja tästä vaan noustaa ylöspäin. Ja toi ahdistuneisuushäiriö, no se nyt oli aika selvä ja itse asiassa se nyt on ollut vahvempana tässä. Ja tavallaan se helpotti, että löytyi siihen se diagnoosi tavallaan, että sitten kun luki niitä ja luki muidenkin tarinoita tai kommentteja sun muita, niin, niin kuin ymmärsi, että okei, mä en ole yksin tässä, että mä en ole ainut. Se on kyllä ollut helpotus sinänsä ne diagnoosit. Mites Tanja? Itsellä kanssa oli semmoinen helpotus, että ne niin kuin tavallaan auttoi sisältämään ne kaikki omat vaivat ja olot, että just se ahdistuneisuus, että okei, että se on niin kuin ahdistuneisuushäiriö. Että se niin kuin, ja sitten toi pakkoirehäiriö, niin mulla nyt se on varmaan ollut 12 vuotta siis mulla elämässä, mutta niin kuin tavallaan sitä ei ole aikaisemmin diagnosoitu muuta kuin vasta nytten. Että vaikka on niin kuin tiennyt, että tämä nyt ei ole ihan normaalia silloin nuorempanakaan tämä oma tekeminen, mutta ei sitä niin kuin ikinä silloin ajatellut, että se voisi olla joku tämmöinen sairaus että, tai häiriö. Että. No oliko se sitten helpottavaa saada toisaalta niin kuin selitys joihinkin asioihin? Oli, siis itsellä oli aina silleen vapauttavampaa. Niin, vapauttavampaa, että okei, että emme niin kuin, kun ne diagnoosit sai, että okei, minä olen vaan, nyt vaan pelkkä tämä diagnoosi, vaan se vaan auttoi siinä sairastumiseen siinä prosessin lähteä parantaa itseään, niin se auttoi niinku siinä niinku eteenpäin. Entäs Valtteri? No oikeastaan silloin, kun ensimmäistä kertaa siellä lääkärissä kävi, niin kyllä mua pelotti aika paljon. Että miten tästäkin nyt sitten selviäisi, mutta kyllä se niin kun lähti siitä sitten rullaan eteenpäin pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa parempaan päin koko ajan, että pieni askelin siinä vaan täytyy mennä koko ajan eteenpäin, ei saa itsensä kanssa hötkyillä yhtään, että hiljaa. Ja sitten oliko läheisille helppo kertoa näistä diagnooseista? Ei. Oletko vieläkään kertonut? On, mutta kauan meni, että niin. Pystyin oikeastaan sanoa vanhemmille, että siinä tulee semmoinen, anteeksi, olo, että ei halua sun läheisten ihmisten
läheisiä ihmisiä huolestuttaa tai tuota noin, niin aiheuttaa niille mitään pahaa oloa sitten siitä. Mutta kyllä pitäisi silti uskaltaa vaan. Mikä se vastaanotto sitten oli? No kyllä se oli semmoinen aika pelästynyt vanhemmilta todellakin. Että, mutta niin. Mites teillä? No mulla oikeastaan mien ikinä... no omalle miehelle sanoin totta kai, mutta sitten tavallaan niin kuin isälle kertominen, niin isä luki sen sieltä sairaan kaunis Facebook-sivulta sitten, kun mietin sen ensimmäisen tekstin sinne, että sen kirjoituksen, joo, mitä sen kirjoitettiin, että sieltä se luki sen, mutta Tuliko kommenttia? Tai kuitenkin kertoi, hän kertoi, että hän on lukenut. Joo, kertoi ja sanoi, että on niin kuin rohkea, että kertoi niin kuin siitä avoimesti ja sitten et sen kautta sitten sai tietää aika monikin sitten. Joo, sen kautta voi tietää kaikki. No joo, no mulle se muuri avaaminen oli jo sille psykologille niin iso juttu, että hyvin harvoille ja niin kuin hyvin varovasti. Mutta nyt huomaa, että alan olla sinut itseni kanssa, koska pystyn sitä blogiakin kirjoittamaan ja kertomaan ihan vapaasti. Eli enää mä en ajattele, että missään nimessä pitäisi kuiskutella näistä asioista, vaan ihan sanoa suoraan. Ei tietysti kaikkea, mutta niin kuin, että tämä on mitä on ja niin kuin tässä mennään. Että se ei niin kuin multa saa aina tulla kysymään ja näin, että se ei enää häiritse mua. Ja varmaan mieluummin yleensä, että tullaan kysymään, kyllä, kun että sitten mietitään, joo, siellä taustalla, että takana, että mitähän. No mites, onko teidän itseluottamus sitten kärsinyt tämän sairauden myötä? Mulla oli jossakin vaiheessa oli se, en muistan, kun näissä masennustesteissä kysytään, että pidätkö ulkonäöstäsi ja onko se muuttunut, niin yhteen väliin oli just se tosi siellä alhaalla, että oli tosi semmoinen, että piti itseä vaan niin kuin tosi semmoinen epäviehettävänä ja niin kuin ulkoisesti, mutta mitä se itsetunto on, niin nytten kun on oppinut ymmärtämään sen, että on sairas, niin se on tavallaan tuonut itselle sitä rohkeutta just puhua siitä asiasta niin kuin muille ihmisille, että ei ole yksin näiden asioiden kanssa. Mitäs ajatuksia on? No siis ehkä enemmän siihen liittyen, että nämä sairaudet vievät aika paljon toimintakykyä. Niin siinä mielessä, että mä en kykene ihan kaikkeen. Tai just se tunnollisuus, että mä teen aina kaiken, mitä on sovittu. Ja sitten kun onkin semmoinen päivä, että okei, mä en tänään pysty, niin se ottaa itsetunnolle todella paljon. Mutta on siinäkin yrittänyt tsempata ja just läheisiltä on tullut, että hei, aina ei tarvii jaksaa. Että aina ei ole pelkkää suorittamista ja sitä. Ja sitten tosiaan ne läheisimmät kaverit, ne pysyy ja ne ymmärtää sen. Että siitä on lähdetty rakentaa sitä parempaa itsetuntoa. Mutta onko se sitten ollut tavallaan semmoinen, että jos ajatellaan, että itsetunto on jossain asteessa näin ja sitten tulee se sairastuminen, niin sitten se niinku menee sinne pohjalle, niin tavallaan, niinku, että voiko se olla, että se on, niinku, että on niinku tavallaan saanut paremman itsetunnon jopa sen sairastumisen myötä, vai onko se aina vähän niinku tavallaan kuitenkin semmoinen niinku vienyt sitä alaspäin? Ehkä tällain nyt jälkeenpäin ajateltuna, niin kyllä mulla on itsetunto on siis niin kuin todella paljon kohonnut siitä, mitä se ainakin oli silloin masennuksen aikana. Et silloin käytännössä ei edes ollut minkäänlaista. Niin, aivan. Niin. Kyllä, ihan joo, samaa mieltä. Mutta taas tämän blogin kautta niin tuntuu jotenkin siltä, että se myös oma itsetuntoa tuo ylöspäin, että hei, mä pystyn tähän ja hei, oikeasti jotkut lukee ja niin kuin tuntee samalla lailla. Mm. Kyllä. Joo, se on ihan sama homma. Että se on niinku tavallaan silloin masennuksen aikana justiinsa, tai edelleen on toipilaana, mutta siis että oli niin huono se itsetunto, mutta nyt se on niinku pikkuhiljaa alkanut ja niinku nousee just siitä, että huomannut, että ihmiset saa sitä apua kirjoittaa ja puhua. Satan ja pääsit nytten... Kerrotko tämänhetkisestä tilanteesta? Haluatko kertoa? Maanantaina ulos kirjattiin. Joo, akuuttipsykiatrian osastolta. Että. No minkälaisia ajatuksia sulla nyt on? No vähän siis nytten niin kuin, paremmin, tai siis
hyvillä mielin lähdin pois sieltä, että tavallaan tuo jakso antoi, niin kuin, se avasi niin paljon, että niin kuin, käytiin läpi just nimenomaan sitä ahdistuneita, että vähän niin kuin avattiin sitä möykkyä täältä, että mikä siihen voisi, koska itse ei löytänyt sitä syytä, että miksi on niin paha olla. Että tuota, ihan hyvä, mutta se just, että pitäisi itsellä oppia sieltä pienin askelin ja siihen, että mennään yksi askel eteen, voi tulla kaksi askelta taaksepäin ja taas yksi eteen, että tuota, pitää rauha maassa ja pikkuhiljaa tässä arjessa mennä. Hienoa. Minkälaisia ajatuksia teillä sitten on, haluatteko rohkaista ihmisiä yleensä, että ottamaan apua vastaan? No mulla se muuri, niin siitä haluan vielä sanoa, että ehdottomasti kannattaa ja ei välttämättä tarvitse heti sille koulun psykologille mennä, vaan oikeasti joku läheinen ystäväkin. Ihan se kuunteluapu saattaa jo selventää niitä omia asioita. Just se, että tekee mistä tykkää, mistä saa ajatukset muualle. Kirjoittaminen on tosi hyvä ja toimii monelle. Päiväkirjan kirjoittaminen ja semmoinen, että ehdottomasti kannattaa avata sitä omaa muuria. Miten sitten, ihan vielä kohta palataan teidän kanssa, mutta jotenkin sä kirjoitat sitä blogia, kyllä, niin kuinka paljon sitä niinku vertaa itsensä niinku muihin tai muiden tekemisiin, että superihminen on tällainen superblokkaaja tai joku, tai tavallaan se, mihin se mieltää itsensä, mutta tavallaan, että helposti me aina verrataan itseämme johonkin ihmiseen. Kyllä, joo. Niin, tavallaan se, että kuinka siihen pääsee siihen semmoiseen, että mä riitän tällaisena kuin mä oon. Oi, no jo, ihanat sanat. Joo, no siinä on itsensä kanssa vieläkin kamppailemista. Mutta mä oon ottanut sen silleen, että nyt mennään just päivä kerrallaan ja kirjoitan silloin, kun siltä tuntuu. Että mä en tavallaan pakota itteeni ikinä kirjoittamaan. Jos menee viikko pari, niin sit menee. Mutta yleensä mulla tulee tosi hyvin kyllä aiheita ja sitä kirjoittamisen makua niin sanotusti, että en niinku vertaa itteeni kehenkään. Se on varmasti se hyvän tunnon ja itseluottamuksen pohja. Kyllä. Mites teillä? Tuleeko helposti verrattua itteensä muihin, jos tavallaan niinku monesti pyytää anteeksi itseltään, mutta niinku sitten taas se, että tunteeko sitä, vertaako sitä helposti itseensä muihin ihmisiin? No niin. Mutta hyvähän se on, jos ei. Lähinnä on tuo, niin kuin sen jaksamisen kanssa sitä vertaa sille, että kun sitä on oikeasti se sairaus vienyt ne voimat ja se, mikä ihminen oli ennen sitä sairautta. Se aktiivinen ja urheilija, joka tykkää urheilla kaikkea, niin sitten nyt yhtäkkiä, kun ei pysty ja kykenekään siihen, niin se tuntuu tosi. Miten sitten niin kun näin äitinä, niin tavallaan pitäisi olla superäiti, niin, leipone, lihapullat joka päivä tai jotkut muut, niin antaako sitä anteeksi itselleen? No minä olen semmoinen suorittaja aina ollut siihen, että mulla nyt on puututtukin siihen, että siihen täydellisyyden tähän saavuttamiseen, että kun itsellä ei ole ollut semmoista äitihahmoa ikinä, niin sitä ei oikein tiedä, mikä se on, ja sitä yrittää tehdä kaikkeensa, että ei valmis ruokia, ei mitään, että niin kuin edelleen vaikka niin kuin pitäisi yrittää antaa anteeksi, että ei se haittaa, vaikka se välillä syö jotakin valmis maksalaatikkoa, että ei se siihen, että mutta sekin vie aikaa, ja siihenkin on saamassa nyt apua siihen äitiyteen siihen ja sen kanssa tukemiseen. Joo, mulla on tässä vielä lopuksi tällainen testi teille. Te olette nyt niin kuin diagnosoitu ihan oikeasti lääkärillä myöskin, mutta tehdään tämmöinen, että kuinka sekaisin olet -testi. Ja mä jaan teille tällaiset laput. Siellä on toisella puolella joo ja toisella puolella ei. Ja tämmöisiä kysymyksiä kysyn ja sitten voitte taittaa ne, ei ole väliä. Että ja tämä sitten tosiaan, tämä testi sitten antaa teille tämän, että oletteko te sekaisin vai ette.
Oletko koskaan kuvitellut leivän olevan homeessa, vaikka tiedät, ettei näin ole? Tuntuuko sinusta joskus siltä, että joku seuraisi sinua? Oletko koskaan laittanut oikean jalan sukkaa vasempaan jalkaan? Aika huolestuttavaa näyttää tämä. Tuntuuko joskus siltä, että maailmassa olisi enemmän ylämäkiä kuin alamäkiä? Ylämäkiä enemmän. Kyllä, ylämäkiä enemmän kuin alamäkiä. Onko se hyvä vai huono? Mä tiedän, onko se oikein tätä väliä vastauksia. Enemmän alamäkiä. Tuntuu väliin. No niin. Eli ei. Niin. Joo, ei. Puhutko tai laulatko itseksesi? Ehdottomasti. Koko ajan. Tuijottaako vastaan tuleva sinua? Aina. Löytyykö sänkysi alta villakoiria? Tämä on viimeinen. Luuletko koskaan, että puhelimesi soi tai värisee, vaikkei se ole niin tehnyt? Kyllä. Ja tämän testin perusteella voidaan sanoa, että te olette aivan 100-prosenttisesti sairaan sekaisin kaikki. Ja siitä hyvästä mä lahjoitan teille tällaiset pipot. Ei vaankaan. Oikeasti. Kiitos, että olette kertonut teidän elämästä ja kiitos, että kerrotte sitä vielä toivottavasti tulevaisuudessakin. Ja toivottavasti kaikki menee parhain päin ja varmasti menee. Mm. Tässä on Oonalle. Kiitos. Sairaan kaunis pipo ja sitten Tanjalle sairaan kaunis pipo ja Valtteri sairaan komea pipon. Ja sitten tähän loppuun vielä mä luen vielä teille tällaisen tämmöiset loppuajatukset tästä kaikista, jos on yleensäkin ihan sama, minkä sairauden saanut, niin pieniä ajatuksia siihen. Eli sinä olet saanut juuri tietää jotain, joka vaikuttaa mahdollisesti koko loppuelämääsi. Sinusta kaikki tämä tuntuu kauhealta. Henkesi salpaantuu, kun ajattelet tulevaisuutta ja siihen liittyviä haasteita. Sinulle tapahtuu asioita, joihin et pysty vaikuttamaan, aivan kuin joku olisi ottanut ohjat sinun ruumiistasi ilman lupaa. Sinusta saattaa tuntua, että muutokset ovat niin isoja, että muutkin ne huomaavat, aivan kuin kadulla vastaan tulevakin näkisi lävitsesi sinussa olevan pienuuden ja heikkouden. Sinun läheiset ovat sinusta huolissaan, eivätkä he välttämättä osaa tukea sinua juuri silloin, kuin sinä haluaisit, tai juuri niin kuin sinä kaipaisit. Sinulla tulee olemaan huonoja päiviä, silloin ei tarvitsekaan ajatella, että missään olisi mitään järkeä, tuskin onkaan. Sinulla tulee olemaan myös paljon hyviä päiviä, päiviä, milloin voit unohtaa murheet ja sairaudesta johtuvat ikävät asiat. Sinulle tulee vastaan samoja kokeneita ihmisiä, heistä tulee sinulle läheisiä ja saat heillä voimia huonoihin päiviin. Sinua hoitaa erilaiset ammattilaiset. He haluavat sinulle hyvää ja ota heiltä vastaan kaikki apu ja tuki, mitä tarvitset. Sinä olet jotain ainutlaatuista. Sinun elämälläsi on merkitystä. Sinä olet kaunis ja sinä olet sairas. Sinä olet sairaan kaunis. Muista se. Tällaisia ajatuksia kaiken tämän vaikeiden asioiden keskellä. Kuitenkin muistetaan se, että jokainen meistä on tärkeä ja jokaisella meillä on meidän omat ongelmat ja omat sairaudet. Ja ehdottomasti. On. Ja se on ok olla se sekaisin. Se on ok olla sekaisin. Aivan, juuri näin. Tervetuloa joukkoon. Niin. Otetaan tästä tämmöinen uusi tämmöinen buumi. Kyllä, kaikki on aina vähän sekaisin. On ok olla sekaisin. Kyllä. Nimenomaan. Elikkä kiitos teille kaikille katsojille ja kiitos Oonalle. Kiitos. Kiitos Tanjalle. Kiitos Valtterille. Kiitos. Ja menkäähän lukemaan heidän blogeja. Ja tosiaan Sairaankauniin Facebook-sivuille voit itse kertoa oman tarinan ihan mistä sairaudesta tahansa ja ihan niin kuin olet sen itse kokenut. Me toivotaan teille kaikille mukavia kesän päiviä ja palataan sitten siellä sekaisin asiaan. Sekaisin asiaan, niin kyllä.